uskomaton. Viinilläkö aiot syntivelkaasi viruttaa? Seis! Minulla on vielä sanan sanottavaa, ryyppää sitten vasta. Sinä teeskentelit rakkautta. Kun petos asui mielessäsi, sinä ehdollasi minut turmioon syöksit. Niinpä pitää myös sinun ansaittu palkkasi saaman. Tuon kihlasormuksesi myötä viskaan viimeisenkin hellimän tunteen sydämestäni. Tästä lähtien siellä asuvat vain vihan ja kostonimon liekit. Minun kiroukseni sinua seuraa aina kuolemaan saakka. Vielä haudan tuolle puolenkin se ulottuu. Se painaa hartioitasi kuin vuori. Se kalvaa rintaasi kuin mato. Yötä päivää se sinulle muistuttaa, kenen onnen ja elämän sortanut olet.